sano mitään sellaista kieltä, jota ymmärtäisitte. Dear friends, I'm very sorry that I don't know any of your languages that you would understand that I must use the interpreter. Onneksi minä olen saanut tällaisen avun, joka on tuolla selkäni takana. Ja hän pian kääntää teille tämän minun tervehdykseni, kun tuon tänne tässä. Luckily I got a suitable help that is helping me to translate my text. Minä olen siis tämän Lauran, nyt Laura Rinon isoisä. Siitä on melkein 40 vuotta, kun tämän Lauran, minun poikani ja tämä Marjatta, joka on täällä tuossa punaisessa leninissänsä, vihittiin avioon. It's nearly 40 years ago when Marjatta, who is here, and my